Yes. No niin, terve. Tällä videolla käydään läpi, että kannattaako yrittäjän maksaa itselleen palkkaa. Mä oon Janne Immonen, yrittäjä, kiinteistösijoittaja, Airbnb, hosti, hotelli, omistaja. Ja monta kertaa aina yrittäjät miettii, että kannattaako sitä palkkaa maksaa itselleen. Minäkin perustin aikanaan minun ensimmäisen firman, niin mä en pitkiin aikoihin maksanut palkkaa, koska mä jollakin tavalla ajattelin, että yrittäjän kuuluu olla ilman palkkaa, ja mä kituuttelin sitten minun asuntosijoitustuloilla, ja eihän se ole oikeasti mukavaa. Mutta jossakin vaiheessa mä rupesin maksaa itselleni sitä palkkaa, ja maksoin 6 000, ja mitenkä ollakaan, kohta rupesin huomaamaan, että sitä jää 3 500 näppiin. Ja eihän mä halunnut niin paljon sitten maksaa veroja, niin mä pienensin vähän sitä palkkaa sitten, ja ottaa sitten osinkojen kautta osaan. Mutta näissähän niin kuin tärkeä opetushan se on, että jos ei ole tuloja, niin sä et voi maksaa palkkaa. Niin sun pitää yrittäjänä tehdä sitä myyntiä enteksi, jotta sä voit maksaa itsellesi sitä palkkaa. Myös sitten korona iski eteen ja lähti 100 000 eurolla myyntiä siinä pois. Ja ensimmäinen ajatus taas kävi, että pitäisikö lopettaa oma palkanmaksu. Mutta sitten mä hokasin, että jos mä lopetan palkanmaksun nytte ja kaikki menee päin vihkoon, muutaman kuukauden päästä firma on konkurssissa ja mitenkä ollakaan, mulla itselläänkään ei ole sitten rahaa, niin sekään ei ole hyvä vaihtoehto. Ja mä suosittelen varsinkin, jos sä oot se tekevä osapuoli siellä firmassa, niin että sä nostat itsellesi sitä palkkaa, tietysti sen mukaan, että miten se on mahdollista, koska sitten jos jotain tapahtuu, niin sä et ole itse niin pulassa. Ja siinä samalla, kun firmaa kasvatetaan, niin on tärkeää, että vaurastuu ja pärjää myös siinä matkan varrella. Ei voi olla, että eletään ihan kädestä suuhun ja sitten jossakin vaiheessa joko lopetetaan tai myy se firma pois, niin sehän ei ole yhtään mukavaa. Ja jos sä haluat tehdä sitä firmasta exitin, niin tietenkin sun pitää olla se oma palkkakin näkyä tai se oma korvaus näkyä siellä jollakin tavalla. Koska muutenhan kaikki kahtoo, että sä oot voinut itse tehdä omalla työllä sen tuloksen, niin se firma ei ole silloin oikeastaan, en mä nyt voi sanoa minkään arvone, mutta joka tapauksessa siihen pitää laskea myyntivaiheessa sitten sen palkka mukaan, minkä perusteella se firman arvo lasketaan. Eli sekin puoltaa sitä, että kannattaa oikeasti sitä palkkaa maksaa. Ja tällä hetkellä mä teen enemmän tämmöistä asuntosijoituspuolta, niin kysymys kuuluu aina, että paljonko sitä palkkaa kannattaa maksaa. Ja ensinnäkin taas on kysymys siitä, että paljonko tulee tulosta. Eli tulosta pitää ennen tehdä, ennen kuin sitä palkkaa kannattaa ruveta maksamaan. Ja se kannattaa miettiä sitä sinun omaa veroprosenttia kohe. Jos sä jätät firmaa voittoon, niin siitä voitosta maksetaan 20% veroa. Niin joka tapauksessa, jos sä maksat itsellesi palkkaa, niin mä en ainakaan maksa niin paljon palkkaa, että mä maksasin yli 20% veroa niistä, koska minusta se ei ole yhtään kannattavaa, ennemmin mä jätän ne rahat sinne firmaan. Tietysti sitten eri asia, että jos sä just nyt tarvii rahaa, niin silloin se vaan pitää maksaa vähän, vaikka vähän korkeammalla veroprosentillakin. Mutta asuntosijoituksessakin tämä on oikeasti aika hyvä keino optimoida sitä varallisuuden kasvua, että tulee asuntosijoituksista rahat firmaan ja sitten sä voit maksaa sieltä osan palkkana itsellesi vähän pienemmällä prosentilla, niin ei tarvitse sitä yksityispuolen 30% veroa maksaa. Eli tässäkin on opetus, että suunnittele oikeasti, että paljonko sä maksat sitä palkkaa itsellesi, että se tulee niin kuin järkevällä tavalla tehtyä. Ja jos sä haluat oppia lisää tämmöisiä verovinkkejä, varsinkin asuntosijoituspuolelle, niin suosittelen minun uusinta kurssia Next Level Real Estate. Siellä käydään läpi ammattimainen Airbnb, miten sä sijoitat asuntoihin yrityksen kautta ja kokonaisten kerrostalojen osto. Ja ennen kaikkea tuossa yrityksen kautta sijoittamisessa käydään läpi myös tätä palkkapuolta, että paljonko sun kannattaa itsellesi maksaa palkkaa, miten sä voit vaikka sen työsuhdeauton tai työsuhdeauton järkevällä tavalla ostaa sieltä firman kautta, että kaikki menee pykäleiden mukaan. Tuossa on se linkki, klikkaa sinne ja nähdään sitten siellä ja nähdään seuraavalla videolla. Kiitos!